Mistä tanssitähtiin, kun sä oot kuvaa tämän, tiedätkö? No en kyllä. Ensimmäinen kontakti luota helsinkiläiseen. Kajaana firsti käynyt täällä. Christmas tree is on the house. Ja näin hän tuli ulos nähdäkseen mahtava Helsingin maisema. Nosturi päällä, eikö siellä ole kettä? Täällä näköjään muitakin muusikkoja. Ihan mahtavaa. Mikä on Helsingistä? Ja sitten romaanialaiset. No! Voi vitsi! No on nyt romaanikeriläisiä. No en minä tiedä, miksi noista valitette. Ihan hyvinhän ne soittaa. Pidiin vielä puhutus vaan. She's a sweet Alabama and rockin' in the mama. She's buying a railway station. Voi vitsi, nyt on kyllä sanottava. Kahta kautta. Kuka siinä on? Johanna Firsti. Voi vitsi, nyt ollaan jo lähempänä unelmaa. Jes. Kyllä. Että ei ole ihan turhaan mennyt tämä reissu, vaikka tapahtuisi mitään. Hyvät kulttuurin ystävät. Seuraavaksi seuraa kiistelty musiikkitalo. Päätä itse, oletko puolesta vai vastaan?